Niin, lehdistötilaisuus Veitaren ja Oulun Luistiseuran välisen pärjyliigaottelun jälkeen. Voitto Veitarelle numero 6-0. Otetaan pelaajan tunnelmat. Tomi Hauska, minkälainen oli lähtöottelu ja mikä oli pelikuva? No joo, eka jakso pelattiin hyvin. Laitettiin palloa liikkeelle ja toki oltaisiin voitu tehdä varmaan, no en tiedä, olisiko tuplaten voitu tehdä maaleja verrattuna tuohon mitä oli taululla, mutta ainakin lähelle. Toki jääkin meni vähän pomppusas, kun se hileili siihen pintaan ja kyllähän Peroa palasi aika maagisen ottelu maalilla. No, Pertti Virtanen on edelleen kyllä suomalainen huippumaalivahti, joka parhaimmillaan näyttää mihin pystyy. Kyllä. Piti joukkuetta pystyssä, jos näin voi sanoa. Olsi valmentaja Samuli Koivuniemi, teillä on tämä idän ja kaakon reissu eilen Mikkelissä ja tänään Lappeenrannassa. Nyt sitten iltamyöhällä lähdetään ajamaan kohti Oulua, mutta minkälainen oli tähän pelin lähtö? Eilen Mikkelissä tiedetään tulos ja millä tavalla niin joukkue valmistautuu tämmöiseen vähän hankalaan tilanteeseen sarjan kärkivastassa? No joo, siis totta kai hankala tilanne, mutta sitten taas toisaalta yritetään kääntää niin kuin positiiviseksi ja ajatella sitä, että siellä on sarja kärkivastassa ja päästään niin kuin oikeasti mittaan omaa tasolla. Toki tänään nähtiin, että muutama potku ollaan sitä perässä, että 6-0 taululla ilman Perttiä, niin tosiaan tuplat vois ihan hyvin siellä olla, mutta aina nämä on kuitenkin oppipaikkoja kaikille meille, että tosi nuori tuo meidän runko tuossa on, niin päästään vähän haistelemaan sitä, missä kärki meni. Ja muistetaan, että Tiusanen ja Jaatinen pelasi ensimmäiset bändyliigaottelut tänään. Kyllä, joo, siis muutenkin nuoreen runkoon niin kaksi on pojat vielä lippanoppa 15 täyttänyt, niin heille tietenkin raju hyppy suoraan niin kuin sarjakärjen mukaan, mutta toisaalta tietää pojat nyt, että mitä se vauhti parhaimmillaan tässä sarjassa on. Juuri näin. Tasoero oli tiedossa tulostaululla, mutta mitäs toisella jaksolla Tomi sitten viittasit tuohon jäähileilyyn ja tuommoisen pallon vähän eli siinä pinnassa, mutta ja Pera Virtanen, mutta että niin, no ei tehty paikoista maaleja, että kyllähän meillä oli varmaan toistakymmentä paikkaa pistää pallon häkkiin tai muuta suoraan Peran logoon ja vastaavaa, että kyllä niin kuin, pitäisi ehkä paremman prosentin laittaa pallon maaliin, vaikka maailman logon maalivahti on vastassakin, että kyllä niin kuin, ei se mistään muusta ole kiinni, että kyllä siellä voisi olla kaksi numeroita taululla, jos oltaisiin tehty maalit. No nyt ollaan tilanteessa, jossa edelleen on yksi peli vähemmän kuin Akileksella, mutta nyt ollaan tavallaan niin kuin omalla piikkipaikalla sarjassa. Tässä tulee nyt MM-kisatauko, palataan siihen vähän myöhemmin, mutta miten näet nyt, kun tulee pieni tauko tähän pelaamiseen, niin minkälaisen tilanteen se antaa joukkueelle valmistautumiseen siihen kevään rypistykseen, viimeiset sarjapelit ja sitten pudotuspelit? No joo, mikäli vanhat merkit paikkansa pitää, niin kyllä tuo tauko käytetään aika kovasti hyödyksi, että kyllä siellä ruvetaan jo vetämään semmoista luisteluvetoa, että kaikki tähtää sinne keväälle. Entä Olssin puolella, onko Samuli sulla mielessä valmentajana jotain erityistä tuon tauon hyödyntämistä? No on, totta kai kyllä me niin kuin, ei tässä liikaa voittoja tälle kaudelle tullut ja meillä kuitenkin tuo loppuohjelma sillain siellä on näitä meidän päävastustajia ja LRK-potunia ainakin vielä pelataan, niin kyllä me halutaan se oman pelin kehittämiseen kuitenkin käyttää. Ja siinä on vielä mahdollisuus siitä pudotuspeleihin. Itse asiassa en tiedä, onko enää VP niin, voitti tänne. Että aika tiukalla ollaan oltu jo jonkun aikaa, mutta voitoista lähdetään pelaamaan ne niin viimeiset pelit kuitenkin. Otetaan tästä tauosta vielä kiinni. Tomi, sulle se ei ole taukoa, vaan lähdet Vänersborgin MM-kisoihin ja AMA-joukkojen mukana. Onnittelut valinnasta. Kiitos. Minkälainen on ajatus siitä? MM-kisat kuitenkin kutittelee huipputapahtumatiedossa ja siellä on upea tunnelma. No joo, hienoa sinne on lähteä pelaamaan. Nyt on pari vuotta tullut taukoa. Osittain henkilökohtaisista syistä ja osittain loukkaantumisia. Että kiva päästä taas mukaan ja se sitten selvii siellä, minkälaiset kisat on. Mutta kyllä uskoisin jo, mitä sieltäpä jo Liukkoselta ja kumppaneilta kuullut juttu, niin kyllä siellä on lippuja mennyt hyvin kaupaksi ja hyvätasoiset kisat tulossa. Ja Suomen joukkoja on nyt
hyvässä tilanteessa sillä lailla, että on vahva joukkue, siellä on tietty niin kuin ikähaitaria madallettu ja uusia lahjakkaita pelaajia mukaan. Kyllä, joo, kyllä. Niin Millistä näyttää hyvältä. Kyllä. Pystytään haastamaan ihan kenet vain. Se. Mikä on Suomen tavoite MM-kisossa? Pitää soittaa Paaville ja kysyä siltä, mutta ei kaikki lähtee pelaamaan, eikä voitos pelata aina. Oli se taso kyllä. Mikä tahansa, että voittamaan lähdetään. Päävastustajat on Ruotsi ja Venäjä. Totta kai. Entä Samuli, kuinka näet Suomen mahdollisuudet? No siis, niin kuin tämä voi harjoituspelit siellä, niin 2x3 Ruotsi voittanut pojat. Ja just niin kuin tuossa otitte kiinni, niin kyllä se Suomen joukkojen taso on oikeasti kova on, että sieltä kuitenkin tästäkin liigasta Pertti jää ulos ja Lempisen Kalle jää ulos ja oikeasti kovia pelimiehiä jää ulos, niin Suomella on tosi hyvä tilanne tällä. Kyllä. Hei, kiitos haastattelusta ja nyt mennään, te lähdette kotiin päin Ouluun, te olette joskus milloin oli aamu siellä ja Tomi lähtee valmistautumaan Vänäsbyyn. Ei vielä, keskiviikko pelataan IFK vastaan, hoidetaan ne pelit ensin pois. On vähän venyttelyä ja... Joo. Hyvä, kiitos. Keskiviikon jälkeen. Joo, kiitos. Sitten.